Arvoisat osaolaiset, koulutuskuntayhtymä OSA on yhtymähallitus on hyväksynyt vuoden 2019 tilinpäätöksen. Tämä tilinpäätös oli viimeinen Oulun seudun koulutuskuntayhtymänä, jonka kunniaksi, merkiksi ja Osekin muistoksi minulla on vanha Osekin pipo päässä. Tulokset olivat hyviä, oikeastaan erittäin hyviä. Taloustulos oli 3 miljoonaa euroa tuloksen puolelta plussalla, mikä on hyvä asia tulevaisuuden hankintoja, investointeja ajatellen. Henkilöstö antoi työolosuhdebarometrissa erittäin hyvän palautteen omasta työssä jaksamisestaan ja ennen kaikkea hyvistä, mukavista työkavereista. Entäpä kaikista tärkein, eli pedagoginen tulos. Meidän ydintoiminnan tärkein asia, pedagogiset tulokset, olivat erittäin hyviä. Valmistuneiden opiskelijoiden, jatkavien opiskelijoiden, aloittaneiden opiskelijoiden viesti oli selvä. Koulutuksen laatu on kiitettävä. Tutkinnon suorittaneet pääsivät erittäin hyvin jatko-opintoihin tai työelämään. Tämä kertoo siitä, että haastavien talousaikojen opetussuunnitelman muutosten aikana osa väki on onnistunut. Ja tämä ei koske vain opetushenkilökuntaa, vaan koko henkilökuntaa. Tästä iso kiitos. Ja kun tätä videota tehdään, elämme korona-aikoja. Kiitos myös hyvästä työstä, sitoutumisesta työhön niin lähellä kuin pääsääntöisesti etänäkin. Ja muistutan, että pitäkää taukoja ja huolehtikaa myös liikkumisesta vapaa-ajalla.